ja näistä tarkkasi poikien ensimmäinen erä. Ensimmäisenä vaihtoon tulee Tampereen urheilijoita. Ykkösjoukkue siellä viestiä viettää hetkellä Mauno Severina. Toisena Oulun Pyrintö ja Hankukas Polkalain. Toinen vaihto TU38 johtaa edelleen nyt Marcio Severin viestin viejänä. Tulee viimeiseen vaihtoon ja näin kapula vaihtuu hienosti Riikku Loukkaselle. TU tulee tässä ensimmäisen erän selvään erävoittoon. Toiseksi Helsingin kisaveikot ja Rannalta 8 kolmanneksi Oulun Pyrintö.